Hei! Tiesithän, että TE-palvelut tarjoaa monipuolisia palveluja yrityksille ja työnantajille. Saat apua yrityksesi kaikkiin tilanteisiin. Yrityksen perustamiseen, henkilöstön rekrytointiin ja henkilöstön osaamisen kehittämiseen sekä muutostilanteisiin. Hyödynnä asiantuntijoidemme osaamista. Jos suunnittelet yritystoiminnan aloittamista, ota yhteyttä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa alueesi TE-toimistoon. TE-palvelujen asiantuntijoilta saat neuvoja ja tukea sinua askarruttaviin kysymyksiin. Aloittavana yrittäjänä voit saada myös starttirahaa. Yrityksesi kasvaessa TE-palvelut tarjoaa monipuolista apua rekrytointiin. Käytössäsi on Suomen kattavin rekrytointikanava ja avoimet työpaikat -palvelu. Jos sopivaa työvoimaa ei ole Suomessa, sitä voidaan etsiä myös ulkomailta. TE-palveluilla on vankka kokemus henkilöstön osaamisen kehittämisestä. Voimme yhdessä kouluttaa osaajia juuri sinun yrityksesi tarpeisiin. TE-palvelut on apunasi myös yrityksesi muutostilanteissa. Verkkoasiointi antaa mahdollisuuden saada TE-palveluja silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Oma asiointipalvelu kokoaa yhteen kaikki yrityksille ja työnantajille tarkoitetut TE-palvelut, jotka voi hoitaa verkossa. TE-palvelut sekä yrityksen ja työnantajan oma asiointipalvelu ovat aina saatavilla. Tartu tilaisuuteen!